No niin, tänään on niinku lanit. Kato, boksia on, muuntaja on, topveldia on, pleikkaa on, ohjainta on kanssa, kun on vähän parempi pelata sillä sitten. GT5 sitten on tämmönen, tää on hieno. Ai pelata. Pelejä. Nyt on vähän väritä päin, mut ei se nyt haittaa. Kato, oikein Fable 3 spessu. No niin, siinä on Olvi Kola. Sekä Olvi Affa. Aika pro. Kyllä. Täällä on taas jotain näitä hyviä pelejä, joo, salkku. Ei mitään epäilyttävää. Sitten täällä on tää konehuone, eli Delli. Sitten joku miniläppäri. Tässä olisi teepöytä. No kahvipöytä sitten. Joo, toi on pahaa kans ja... No niin, joo. No tää muodostuu kohta legendaksi, tää meidän... Joo. Tää mainostaa. Toi on ihan paskaa. No, Saksalainen kuivakakku. Saksalainen kuivakakku, kyllä. Ja sitten tää ja toi ja... Hei, missäs muu juomaan? Hei. Ne vohvelit pitää näyttää. Mitkä vohvelit? No niin. No mun. Hei juoma. That's it. Kiitos.